yhtään mitään, olla hiljaa. Neljä! Olla hiljaa. Neljä! Ollaan nyt hiljaa. Neljä! No joo. Minä ostan tänään pari keppiä. Neloskalia! No minä ostan yhden neloskalia. Nessiä! No, saat illalla vähän kossuakin, hyvä on. Yks kossu. No niin, kaksi kossu. Neljä. Hyvä on, saat neljä kossu. Viis. Jumalisti, nyt oot jo... Kymmenis! Pallallinen kassien äkkiä! No ei, mä en voi äkkiä järjestää, mutta pitää töihinkin lähteä tästä. Mitä, millä lähdet, niin? No, it's deal, okei. Okay.